tiivistyvä yhteistyö. Ihan ensiksi me päästiin semmoiselle vakavasti otettavalle tasolle, se oli meille jo suuri asia, ja sitten myöhemmin me ollaan sitä hiottu ja päästy kyllä ihan hyvin tuloksiin. Yhteydenottoja tulee ProRattaalta mun mielestä tarpeeksi usein, aina saa jonkun kiinni, on toiminut hyvin. Me ollaan saatu liikennettä meidän sivustoille, meidän somekanavat on saanut enemmän tykkäyksiä. Mä voin itse suositella ProRatasta yhteistyökumppaniksi.